Tervehdys taas. Jatketaan koeponnisteluja. Yllä mulla on taas nää kameraliivit ja siinä toi Action kamera. Ja liivien asetusta muutin sillai, että ekalla reissulla se oli tossa vähän niinku mahan päällä. Mutta nyt se on niinku enemmän tossa rinnan päällä. Joten jännä nähdä, että vaikuttaako se tohon mitenkä heilumiseen. Tosiaan tossa muutaman päivän sitten sateeli lunta. Semmonen 8 senttiä. Ja nytten aamupäivällä tuli 2 senttiä. Elikkä pysytään tällä kertaa vaan tällä tieosuudella. Tuolla on tommonen mökkipahane. Siitä en tiedä näkyykö kuinka hyvin kuvissa, kun kamera on niin lähellä kehoa, että siitä ei näe mitään, mitä siihen tallentuu. Näköjään tuo edellä mennyt autoni karsi tonne mökin pihaan. Eilen kävin tässä kävelemässä melkein saman lenkin, mikä nytkin olisi tarkoitus tehdä. Ja samalla lailla kuvasin videon siitä, mutta kun kattelin sen tossa aamulla, niin se oli niin kelvoton, että ei sitä kehtaa julkistaa. Saa nähdä miten käypi tämän kanssa. Että tuleeko julkistamiskelpoinen vai ei. Muutama vuosi sitten niin otimme käytäntöön semmoisen systeemin, että tammikuussa mitä kertyy askelmittari askelia, niin sen verta pitää sitten joka kuukausi vuoden loppuun saakka saada suoritettua. Ja tämän vuoden tammikuun saldo oli 106 000 ja vähän päälle. Nyt on tämän kuun aikana tullut jo, en ole nyt viimeisiä kävelyitä vielä taulukkoon laittanut, mutta varmaan ollaan lähellä 100 000. Kun viimeisin päivitys taulukossa niin oli lukema 80 000. Ja siitä on nytten, nytten 4 päivää. Vai olisikohan tullut jo 5. Askelia on ainakin kertynyt
semmonen liki 20 000. Elikkä siitä voi ynnäillä, että kyllä se 100 000 alkaa ole aika lähellä. Ellei ylittäkin jo. Askelmittarihan mulla on ollut käytössä jo reilut 10 vuotta. Että tästä ulkoilusta on vähän niinku kokemusta. Ja askelien kerryttämisestä. Voisinpa heittää vaikka haasteen kaikille, että tehkää sama perässä. Ja tietenkin pitää joukosta ottaa pois nämä aktiiviurheilijat. Niiltä varmaan tämmönen 100 000 askelta, niin ei oo homma eikä mikään. Mutta me tavalliset taatiaiset, niin sitten vaan yrittämään. Joo, sinne tie jatkuisi suoraan eteenpäin, mutta nyt kun tuntuu virtaa olevan, niin otetaan tähän tämmönen vähän haastavampi osuus väliin. Tää väliin ottaa aina tämmönen pieni pätkä tätä haastavampaa osuutta, kun muuten sais kävellä niin pitkän matkaa, että toi syke nousis vaadittavalle tasolle, mutta kun on tämmöstä vähän haastavampaa välillä ja senhän tekee nyt tää pöppörölumi. Niin syke nousee sille vaadittavalle tasolle, että vähän toi kunto alkais paranemaan ja toi elintaso kumputu tuosta pääsis vähän laskemaan. Painusta ei niinkään väliksi. Kunhan vaan toi vyötärön ympärys pysyis
kohtuullisissa lukemissa. Siitä kun tulee kaiken maailman asioita funtsittua, jos maha alkaa roikkumaan tuossa vyön päällä, niin silloin on jo rankasti liian lihava. Ja sitähän tässä pitäisi yrittää välttää. Tuo reitti menis samaan paikkaan kuin tämäkin. Tää vaan tekee tämmönen pienen mutka. Sieltä olisi tullut se reitti oikoseen. Ja tuossa ihan 100 metrin päässä on niin tuo asfalttitie, niin mennään siitä takaisin. Siitä on näköjään joku lähtenyt kanssa lenkkeilemään. Nyt ollaan tässä asfalttitiellä aidassa. Sinne oli se Väärimajan risteys.
Ja tuolla olisi se reilun 2 kilometrin päässä kantatie 66. Tai nyt on tullut sen verta kuntoilua, että otetaan tää helpoin reitti suoraan kotiin. Eli yhtiömme kiittää taas, kun olitte seuranamme ja seuraavalla ponnistuksella otetaankin käyttöön toi pääpanta. Nähdään, että minkälaista kuvaa sillä saapi ja kuinka toi pää heiluu. Eli se on nytten moro.